Fredde, mitä sä oikein teet? Sä et nyt ota yhtään tätä tosissaan. Mä oon tehnyt meille kaavion ja sijoitussoittolistan ja kaikki. Tajuut sä? Tää voi olla meidän loppuelämän ensimmäinen päivä. Ja se hetki, kun me otetaan sijoittaminen vihdoin tosissaan. Mut sä et näytä haluavan tehdä tän asian eteen yhtään mitään. Makoilet vaan. Kepa, ei mun nimenomaan välttämättä tarvikaan tehdä mitään. Ai sä et oo valmis ottaa vastuuta meidän tulevaisuuden mahdollisuuksista. Joopa joo. Mut siis mähän sijoitan koko ajan. Mulla menee aina automaattisesti 15. päivä tililtä rahaa rahastoon. Toki jos haluu, niin voi aina käyttää aikaa eri sijoituskohteiden perehtymiseen ja valitsemiseen ja esimerkiksi sijoittaa eri yksittäisiin osakkeisiin tai ETF:iin. Mut jos ei jaksa, niin aina voi kanssa automaattisesti sijoittaa valitsemaansa rahasta. Niitä on tosi paljon erilaisia. No joo, en mä kyllä jaksaiskaan. Voit sä näyttää, miten se tehdään se rahasto?